Kato moro. Koskilauma itse. Tää on muuten todella hyvä harjoitushuone. Trumpetin soitto on myöskin tää meikäläisen showroomi. Pahoittelut tästä puhelimen kameran tökkivyydestä. Tää pitää vissiin vaihtaa tai sitten joku huolto varmaan osaa puhdistaa noita linssejä. Tää on vähän hiljemmalle, niin kuuluu puhe paremmin. Siellä on Leon Glow puhaltaa ATC:tä ja Cella siinä. Ai että. Tidalia mä yhä edelleen käytän tässä. Tässä on hienot ATC:n sataset. En oo pääskin ottaa näitä suojateippejä pois, kun jos vaikka joku sanoo, että tarttis tällaiset, niin saa sitten virheettömät aika hyvällä diilillä multa. Ja nyt on tosiaan tämmönen niinku teema, että mä ajattelin vähän poistaa täällä on aika paljon kilkettä, tiedättekö? Mä nyt näytän, kun mä en ole ennen näyttänyt tätä täällä julkisesti, kun tää nyt ei ole ihan viimeisen päälle vielä siistinä tää tila. Ja tuolla noita kaiuttimia löytyy, Kootemaa ja Revival Audioa ja siinä on OF:ia ja 50 ja 20 ja siellä on Kniffin monopäätteet. Vähän mietin, että raskiks mä luopua niistä, kun ne on niin hyvät. Siinä on yhden asiakkaan Climax. Pitäisi päivittää softa. Siinä on niin kauan aikaa sitten päivittänyt, että se on vähän tökkinyt sen takia. Voi olla, että joudun lähettämään tehtaalle kattoo nyt. Siinä on Audionia tullut vaihdossa ja monopäätteet on vielä tarjolla. Siinä olisi tämmönen no otetaan nyt pleksi pois, niin näkyy vähän paremmin. Oracle Paris 3009 SME varrella. Ja siinä on tämmönen pleksi mukana. Sori kun vähän heittelee nyt tää kamera. Meikäläinen kuvailee täällä. No niin, no sitten jos ruvetaan kattoo, niin siellä on kans Avidin Diva 2, mutta sekin on asiakkaan. Mä vähän fiksaan sitä, siellä oli vähän laakerivikaa, joku oli pistänyt öljyä sinne, ei kuulu laittaa Avidin laakeriin. Avidin tuotteet olisi muuten myöskin saatavilla meikäläisen kautta, mutta saan nyt nähdä, kun tässä on niin paljon kaikkea muutakin kivaa, että tarviiko sitä. Siinä on mun linni söpöläinen. Ja tossa on tämmöisiä röykkiöitä sitten, kaikenlaista kilkettä. Siellä on linnin demoja ja Takumi kävi justiin eräpuulla testissä. Saaks tästä mitään selvää tästä kuvasta? Näyttää kyllä tosi jotenkin kiteiselle. Ja siinä on vähän kamaa. Tää on muuten ihan näppärä tää Auriksen levari. Se on nyt tossa poistolistalla kanssa. Ja sitten mulla on Innuoksen molemmat Phoenix Netti ja Phoenix USB. Löytyy molemmat tommoset hopeiset demopoistot. Ei oo edes vielä listalle laitettu. Sitten tossa on yksi toinen Serborni etune. Se on ollut kenellekin kaverina ja asiakas vaihtoi Atolli etuseen, niin toi tuli vaihdossa. Ja mä sovin sitten yhden kaupankin, mutta se peruttiin sitten. Mutta sinne meni sitten muuta. Ja siellä olisi Keinin putkiriaata ja Atolliriaata ja siellä on Conrad Johnsonin etune ja Atollin kurantti integroitu. Jos joku haluaa, niin sitä saa nyt aika edukkaasti joululahjaksi. Siinä on yksi Linnin Acurate, ihan ykkösversio taitaa olla. Ja tuossa on aika pölyinen Aspiren levari rekan 2,5 kiloa varrella ja en mä oo sitä osannut hinnoitella vielä. Täytyy nyt katsoa. Joo. Ja siellä on muuten Pino kaukosäätimeen CD-levyjä ja Innuoksen pulseja. Tässä on tämmönen vesilasi. Ei oo kaupan. Mä annan silloin tällöin siitä. Saatan napata jonkun GT-drinkin vaikka tässä lämpimikseni. Siinä on röykkiöä. Löytyy heti varastosta Dekritteriä ja siellä on Atollin etusta ja sitten on myyntitilissä pari naimia. Pääte ja etune. Ja tossa on tosiaan paketissa se Innuoksen Phoenix USB. Joo, ja sitten täällä on tämmönen katras kaikenlaista kaiutinta täällä takatilassa vielä. Siellä on yhdet kerrit. Mä mietin tässä nyt, että kansiksi ei nyt mihinkään luopua, mutta mä ajattelin, että jos sattuisi olemaan joku, joka on miettinyt, niin nyt on aika edullinen tilanne saada hoidettua. Ja tässä on yksi semmonen, mitä mä oon kans miettinyt. Laitoin kyllä tonne poistolistalle se juuri, mutta kun
on niin sillain aika rakas tuote minulle, kun olin aikoinaan MR-Hifillä osa-aikamyyjänä. Mä katon kameraa oikein, kun tää voi vetää tunteelliseksi. Niin tää oli mun suosikkimalli, Contour 1.1. Tykkäsin niistä enemmän kuin eräästä kotimaisesta passiivikaiuttimesta. Niin tois nätti ruusupuu 200–400, mutta jos ei sitä kukaan maksa sitä, niin mä annan sen mun tyttärelle. Mä oon silleen sanonutkin silloin BTV, niin saa tosta vähän paremmat. Siellä on Naimin Credo ja siinä on mun ATC:n uskolliset SM40 ja vähän oppilaille nuottimateriaalia. Täällä on kaikenlaisia hauskoja vihkoja. Ja sitten täällä on mun Escornetti, kattokaas. On tämmönen, tässä on muuten huomisen keikkakamatkin tässä. Tästä näin kylmiltään, niin Escornetilla lämpimiksi, niin vaikka just tiedetty kappaleen näkyykö. Sitä rataa. No niin, ja sitten mitäs mä nyt muuta vielä esittelisin tässä. Noissa kuvissa, mitä mä oon jakanut, niin on aika yksipuolisesti tätä etuosaa vaan kuvattu, ja nyt sitten näette, että tää on aika tämmönen huiskin haiski halivili H mesta. Tonne mä oon ajatellut vähän laittaa vielä kankaan tonne taakse, se pötköttää tossa maassa vielä. Ja tuolla on tää mun laukkuja ja muita ihan pitkin. Että tää nyt paljastui sitten kaikelle kansalle tää homma tässä, että näillä mennään. Eikö se ole aika hienoa? Tässä on muuten aika hyvä levari. Kaikki on kaupan periaatteessa. Ja sitten tää on hieno tää kuva, minkä yksi tamperelainen Osmo mulle joskus maalasi. Silloin mä myin Avalonia. Muutama pari tuli myytyä Eidoloniakin ja Indraa. Jes, no niin, tää lähetys päättyy nyt tähän. Sori noista vääristä äänistä tuossa hummelissa, se ei ole mun tapaista, mutta mä en ollut suunnitellut tota juttua nyt tähän väliin. Moro!